No niin, tuus perässä. No moi. Älä nyt vielä etuille. Ei oo mikään kiire. Nyt ollaan Belitsessä. Jep. Keskellä viidakkoa. Ja kohta me ollaan menossa Ilkan lempiharrastuksia harrastamaan, eli ziplinein. No ei kyllä kuulu varsinaisesti lempiharrastuksiin, mutta kai se on pakko, kun ottaa näin pitkällä jo ollaan. Katsotaan, onko tämä viimeinen video tällä kameralla vai selvitäänkö me tuosta laskusta? Tällä Ilkalla. Hyvin se menee. Palataan kohta. Joo. Me kohta. Joo. Crystal Cave or the Cave? Which cave you guys are in? Crystal? Okay. Crystal Mess. What? Get down. Get low. Okay. Next. Okay. Hyvä Hani. Love you. Hyvin se menee. Tästä tulee sana. What? Sit down, feet up. Feet up. Next. Hi. Hello, how you doing? Good. Put your hand here. Pull up. What? Yep. Next. Stop. Stop. Knees up, knees up! Palvet ylös. Go! Doing okay? No, I'm surviving. Okay, continue forward. I don't want to look down. Knees up, knees up. Go! She's scared, yes. Having a good time? Yep. Oliko niin paha? Oli. Eikä ollut. Tuossa keskellä oli ihan nätit maisemat, kun uskalsin vähän kurkistaa. Toi tuli aika lujaa. Niitä! Nyt tuota. Joo! Mä olen pelottavaa. Tulee noin lujaa. Oh, hi. Hyvä Hani. Kyllä vaan. Mutta tästä vielä on ihan saatana pitkä alas. Aika siis lyhyttää, että mulla sitten on. Alright, good to go. Okay, thanks. Yeah, man, you're welcome. Good job. Please, hand up here. Hand up here. Ah. Thank you. Thank you. Welcome, right down the steps. Yeah. Can I wait my husband? Sure. Yeah. Hello. This is Hannah. Thank you. Right down the steps, right? Careful. Mitkä tunnelmat? No, vähän vapisuttaa. Sä teit sen, Hany. Toi, täällä on lisää näitä. Näitä on vielä kolme. Enjoy the show? Yes. Okay. It's fun. It's fun having fun, right? Yes. Okay, thank you. Welcome. Good to go. What? Down. Okay, thank you. Welcome.
How many more behind you? At least 5. From Alvaro? Yeah, I think so. I'm not sure. 100. Suomessa nämä siirtymisetkin olis sillä, että saat koko ajan kiinni tuolla turvaremmin. No niin, tokavika liuku lähtee tästä. Mikä tunnelma, Ilkka? No, 3 takana. Tässä on maailman vanha tekijä, että housut on vielä kuivana, mutta tää näyttää kyllä. Tässä näkee tuonne alas saakka. Hold the police in your hand, guys. Hold the police in your hand. Silloin vähän here. Pelottaa tämä. Tämä homma. Hyvin se menee. Thank you. Good go. Here he goes. First time? No, no. So you're a professional? Yeah. Give it a second. Yeah. Good to go. Okay, thanks. First time, no problem. Vähän pelottaa, jos täällä on jotain yttiäisiä. Jaha, nyt odotellaan hetki, kun tää tasanne on vähän ruuhkainen. En tiedä, näkyykö sieltä. Kuusi ihmistä saa ainakin olla samaan aikaan tässä tasanteella. Okay, step forward, step forward. Let it go. Whoop. Babyface. How you know, man? Yeah. Huh? From German. We know all the songs, yeah. My, you're good, man. Yeah. You know about Marley too, huh? Yeah. Yes, man. Yeah, fish. Start it again. Hyvä, Hani. Go! Tänään olin sademetsässä kultainen sade. Hei!
yeah, problem. Hello, where you are from? Finland. Finland? Yeah, Markkanen. Oh man, not Finland, not Ireland, right? What? Did you have a good time? Yes, very nice. Borho Park is excellent. From Ireland. Which land do you enjoy the most? Second or third? Yeah, you have a need for speed, right? Yeah. I got you.